No niin, tervetuloa mukaan Massika 61 pelivideoiden pariin, ja seuraavaksi meillä on vuorossa Rank Simulator pelistä, Rank Simulator pelistä osa 4, ja videon numero on 2775 ja 4000 pitsilät, ja tänään 12. joulukuuta ja tämän julkaisen lähtemän tässä lähiaikoina. Ja mennäänpä itse peliin. Pelaa. Mikä sattuu? Jatketaan siihen, mikä edellisen jäljen. Edellisen kerran taisi olla se uusi alku, vaikka siitä edellisen kerran en muista enää, mutta se ei kyllä tehdä uutta alkua, vaan jatketaan siihen, mikä edellisen kerran jäätiin. Loading. Kyllä. Tähän tuli joku pikku päivitys ilmeisesti tässä edellisen 7. päivä, mikä se oli? 7. päivä jälkeen, marraskuuta siis. Tämähän on marraskuussa oli se edellinen osa. Tässä kuussahan en ole Ranksen Mottori vielä pelannut. Sen joulukuun osa. Seuraavan kerran varmaan en. Tästä tekee loadi. Varmaan loadi. Se on ollut 11. Olis vaan muistanut lataa tähän päivittämään. Ei. Konnekti. Katsotaan, onko se toisessa. Olisiko vaan rauksivuilla, että ei ollut kahdeksi. Pistä mukaan. Rank-simulaattoria ei ole ollut marraskuussa. Tuo marraskuussa on ollut kolmasosa pelattu 11. marraskuuta. Miksi täällä ei ole sitten sit päivitystä? 7. marraskuuta. Ai niin, se on varmaan 7. marraskuuta ollaan pelattu. Koska se niin oli 7. marraskuuta. Joo, nythän joulu on toi 7. marraskuuta tuo se. Se on 5. lokakuuta on edelleen. Se on se 7. Mä käsitin väärinpäin noin. Tarkoittaakin 7. marraskuuta ja 11. heinäkuuta. Joo, 7. marraskuuta on pelattu edellisen kerran. Mä ymmärrän, koska 11. marraskuuta on julkaistu video. Nyt se otti, kun sitä kaksois niputtaa. Nippailla. Joo, semmo. Se mikä ihme siinä on? Että miksi se on heinäkuussa? Hän on heinäkuussa ollut. R on E. R-sana. No joo, mitähän meidän pitäisi tehdä? Silleri. Ota. Kanssa. Mikä silleri? Ota silleri. Enkö tiedä silleri. Mitä? Silleri. Pitääkö toi purkaa toi navetta rakennuskin pois? Ne pitää toi talo purkaa pois. Tätä aikaa vielä purettu. Mitä täällä on? Silleri, se on 60 metriä. Jep. Ota kanssa se. Mikä tää on? Talkki silleri. 30 metriä. Juottaa tässä vaan suoraan. Oi oi, se jyrkkä mäki. Tulee karhu vastaan. Täältä vaan metsiä läpi karhujen kesken. Toiko karhu täällä? No, siellä ei mä kyllä jaksa tuota ihan oikein sitä ajaa millä autoa. Oi oi, no kyllä. Täällä on kauppa.
Linnit, terve. Ostapa. Mitä? Osta munia, eiku, osta kaksi kanaa, osta ek basket ja kaksi kanaa. Ekka basket, kaksi kanaa pitäis ostaa, niin mä vien ne kanat, kun on mukana. Okei. Okay. Ja kaksi kanaa. Et paskes, mikä on edes paskes? Tää kori. Mutta anna kanat sinne koriin. Se me kanat oli. Pitääkö sun kauppaa oli? Kuljetaan sun kaupan oli, ettei. Pitääkö sun kanat? Aika tää vähän muuttunut ennen. Täällä on kanat. Ahaa, minä olen keksin. Minun pitäisi olla joku ajoneuvo, että minä olen haettu. Tämä voi pitää nämä kanat varmaan täällä vähän aikaa. Olikin. Toinen kana vielä turvaa. Siis toinen kana, ettei lähde kävelemään. Sinä siellä. Et saa lähteä mihinkään. Sinä lähdet tänne turvaa. Tänne ei varmaan kukaan hae. Meidän pitää jollain ajoneuvoa hakea. Niin. Ja voimme tietysti kantamalla kiveä sun kotiin. Mä et tiedä mihin mä laitan sut kotona. No niin. Tätä on tuolla sijaisena ja... mä haluan mennä ulos. Pysykää siellä se aika. Mä ton kori haen myöhemmin. Mä haen vaan sen korin pois täältä tänne. Tää kori pitäis ottaa mukaan. Pitäis ottaa kaksi kanaa, mutta mä en voi ottaa tää koria mukaan, kun... mitä että se kori on tuohon. Nyt otetaan, nyt me lähetään kana. Laitan ton korin tohon. Että missä se koti on? Koti tuo päälle. Kai sitten koti on siellä päälle. Rankki, joo, mennään rankille. Mites voi juosta kovempaa? Tän kanssa pystyy juoksemaan tän kanan kanssa. Mulla on vain yksi kana nyt mukana, kun mä en tiedä. Mä vien tän yhden kanan nyt kotiin. Mulla ei ole autoa. Siellä on kivi. Siellä on kivi. Kuumottaa, kun mä tiedän, että tää on tarpeeksi. Ei kai täällä ole. Tuo on vuori. Ja tuolla. Mulla on yksi kana. Täysin metsästä. Oho, mistä mä vien tän kanan? Joo, mulla ei ole tehtävä tehty, vaikka mulla on yksi kana. Mä laitan tän kanan. Mikken purro on? Valta. Mihin mä laitan tän kanan?
tonne rakennukseen ja ei pääse karkuun pana. Näytäis tollaista. Nyt on hakee sen toinen kana sieltä. Joo, nyt olen täällä se kana. Olakaa tuolla. Pärjäät siellä varmasti ihan hyvin. Joo. Pärjäät siellä. Nyt mun pitää löytää sen takaisin sen kaupalle, missä se oli. Vapautin sen, niin. Pitäis löytää kauppa. Oliko se täällä jossain takana? Tää voi juosta. Täällä jossain päin oli kauppa. Tänne me juostaisiin. Mennään hakee toinen kana. Voi juosta tästä nyt sen poikki. Tää on vuorilla varmaan kaada. Tästä voi mennä. Siellä jossain päin se oli. Täällä se kauppa. Olisin kauppa. Mä hakin se toinen. Sillasta vielä kolmannen kerran tänne. Mä hakin toi korja. Mä haluan sinut. Ei hei vaan, ei hei, ei hei vielä. Minä vain kävin tässä. No mä saan ton korin vaikka ylällä. Tuolla on. Pikkusen ajoin pois. Tuolla on paikka. Tuo kana tuo sininen kana, että 88 minä sinne. Alempaa tulee siihen. Tää ei voi juosta tän kanan kanssa. Eli tuo jossain metsän takana on vai. Ja ne kanas. Mä hakee vielä old body point. Ruokaa pitäisi olla näille. Viljaa. Se ei ole viljaa. Ei mun koti kyllä tuo päin tulla. Se on varmaan ne viljaa. Tää on koti. Oli yksissään täällä päin tulla. Viljat on kyllä toissaan kauempana. Täältä eläin tonne taas tonne toiselle. Täältä se kori hakee vielä. Kai pois. Noin, hyvä. Se on turvassa. Nyt meidän pitää mennä etsiä vielä se kori. Nyt olisi pitänyt autoa mennä hakemaan noin. Se karkaa ne kanat. Otetaan hirveet kuori. Hyvin näkyy toi tommonen torni kuori. Siellä on varmaan se meidän kori. Pitää mennä kori hakemaan sieltä. Onhan tässä aika matka juosta tänne, mutta mä ajattelin, että tää voi olla parempi hakea tää näin, että tää ajoneuvo lähde ajamaan. Et kuinka pitkään joutuis kieltä, mä sen ihan helppo juoksemaan suoraan vaan tänne. Tää korjata, jolloin on 4 kohdassa. Tänä mä haluan vielä. Niin, takaisin sitten. Tää voi juosta korin kanssa. Katsomaan teemme.
kanat pitää tuoda tänne. Älä ota. Vettä valmiina. Aloitetaan olla tyyliä. Mitäs ne kanat tuoda tänne? Pitää tuoda ne kanat tonne varmaan. Onko se ovi auki sen aikaa? Laitetaan kanat tonne. Kanat on väärät varmaan. Kannat tänne, niin ne sitten pysyy täällä. Oikein. Toinen kana vielä tonne. Ei tässä autoa eikä mitään voi lähteä millään, kun kana karkaa. Se ruokaa. Joo. Oikein hyvä. Siinä saadaan tämän puukkiin, se tauoja, kun itsellä on tämmöitä ennen. Näistä tota, mennään tonne sisäpuolelle täytyy, kun varoitus ja voidaan täällä. Tästä. Tossa on tommonen farmi. Tossa on pooli. Ei tähän tehdä, tää on ihan mäsä tää talo. Tämä on tosta
tämmöinen. Ei ollut kyllä ennen tämmöistä. Mutta on sitten taloja. Tuommoinen talo. Paljon tarvii mitäkin tuotteita. Talon teko. 4 erilaista taloa. Tuommoisen voi tehdä. Small port, tämmönen pitäis tehdä. 15 vankkia, okei. Ulosko me tehdään sitä? Kupihalle vai? Sitten vois tehdä sinne rakennuksen sisään. Sinne laittarakennuksen. Pissin sinne. Tuossa meidän viljat on nyt siellä. No joo. Se saa nukkua sen. Ei käy tehdä mitään. Pimeä. Se on mitään valoa. Talon viereen se tämä koppelo. Ja nyt tonne sitten tehdä tonne noin kauan. Ja tänne on kukaan talon lähelle. Vai mihin me tehdään? Ottaa joku pysyvä rakennus tämä tässä. Ja iso. Ettei varmaan tänne sisään saa. Ettei tänne sisään tehtyä se kanakoppelo.
saanut. Tai siis tulos pitää tehdä. Se on tähän jotain kulmaa jalkoihin tähän. Se on syyt vastaan yhtään vahkia sanaa. Jos se tehdä vaikka seinän viereen. Tähän pystyy tekemään. Se hyvä olla ihan siinä seinän viereen. Ainoa ongelma on, että me tarvittais pankkia. Me saadaan viis puolin pankkia. Nyt on näitään kommoista tehdä. Saha, joo, tässä on kannu on täynnä, ja saha. Se on kanassa. Minä nyt kanoja. Kanat on pärkana. Sitten on kana. Sitten on kaksi kanaa. Kanato. Se on vaan lihaa. Mä oon kuollu. Eikö mä ihan täällä enää oo? Hyvä. Hänen pois kanat täällä. Niin. Hän vei ne kanat tonne toiseen rakennukseen. Niin on. Eikö mä näet? Tai me sahataan ne tässä jossain. Jotakka tuohon. Opo siihen. Täällä on joku vuosilla. Älä sitä ota, Ollo. Älä ottaa väärän. Mikä se siihen? Jaa, on vaikeeta. Tätä
saa puita jostain. Mä oon kuullut pois. Ei oo enempää. Tää on ihan tyhjä. Täällä käy sitten. Mä kaataan puita. Mä kaataan. Saha. Mä saan sahan. Ei oo kilvestä. Tai kirveä. Ole. Mitä me siihen? Ei kirveästäkään missään. Tuossa mä kävin tuossa kelevässä torissa. Oliko siellä muuten mies? Mä voisin mennä sinne suoraan juoksemaan. Ehkä sen juoksemaan. Mä tain mennä juoksemaan sinne. Mulla ei ole nyt sitä rahaa. Mä täältä. Mä oon koulu. Ei ollut rahaa. Pyssy moi. Mä katsotaan. Ja olisi kaupassa vaikka saha mulle ei kirvestä. Mutta en mä pysty mitään millään sahaa puita kaatamaan pois kirvestä eikä sahaa. Ja kun sahaa niin valta ja pankkoja on isää kun mulle mulle teki. Mulla täällä. Mulla täällä. Täällä. Kymälässä. Tää on. Edellä. Päivää, päivää. Joo, en mä ottaa mitään muuta myynnissä. Animal, vuoden vesi. Oh, tässä on lisää ostanut siemeni. Mulla on rahaa kolme. Toossit. Ja te ette myy siis näitä työkaluja tässä paikassa. Mitä ostaa sitä muua? Täällä on siis vaan eläinpuolelle. Okei, ei kuulu tästä nyt kauppoja. Ei täältä saa eläinten ruokaa ja muita juttuja. Ei onnistunut. Tää ostaa jostain muualle. No näkemiin. Mä oon menossa. Ei laittaa. En minä halua tänne enää. Tää vaan nappasi, mutta en minä tuu sinne usko. Tämähän väkisin myyntiä jo. Väkisin myyjä. Minne mä sitten menen? Mä kotiin sitten, kun ei kerran saatu. Tai sit tää pääsee se kotiin, minä muistan enää tarkkaan. Oot täällä kun mä tulin. Mä oon vähän jyrkkää. Täällä kun mä kotiin. Mä eksin. Mä luulen. Mä olen. Täällä koti olla tääpä. On se koti tää. Meni vähän ohi. Hittava. Mitäs tää on? Koti meni ohi. Kiiteri. Mitä tämä on? Öljynporaus. Saatko täällä öljyä porata? Mä oon kirves. Mistä sä sen kaivoit? Mistä sä nyt kirveen löysit? Oho, sehän tuli nopeesti.
Ai se noin vaan täytyy kirves. Jos sä kaivo sen kirveen. No pannaan, jos voidaan takaisin käyntiin, mistä me saatiin käyntiin. Missä se puu on mennyt kaarelle? Ne on kaarelle. Saataan. Ilmestyy yhtäkkiä. Oi, tässä onkin kirve. Oi. Löytyy kirve. Pitää katsoa, mistä seuraava on. Oho, mitäs muuta? Tässä on näitä pikkulisuja.
pysyy siellä, vaikka sinne on kannattaa olla. Sinne sisään. Onkaan siellä nyt sisään turvas. En tiedä, miten mä saan ne vettä. Tonne. Valitettavasti. Laittaa sen tuohon ulos.
olla kuolleen, sitten kuolleen. Nyt sanoo kuolleen, kun mulla ei ole nyt ruokaa niille kuolleen. Siellä. No se ei ole juvalla pesi yhtään, mutta se on se asia. En tiedä. Laitaa sitten lisää uusia sanoja. Ja sitten onkin aika lopettaa tämä peli tähän ja sitten päästään tästä pois. Joo. Tässä on main menuja. Pannaan peli poikki, me varattiin tää jo. Tää on rank simulaattori. Tässä on 51 minuuttia mennyt. Meillä on aika lopettaa tää video tähän. Seuraava kerran jatkakaa sitten, että se niissä seuraavissa pohdissa, mitä vielä siellä olikaan sitten. Saatiin kanat häkkiin ja jos ei kanat pysy elossa, nostetaan uusia ja sitten päästään joku ruokaa ja muuta. Joo, Rank Simulator 4. osa, video numero 275, samassa kokouksessa. Kiitos seurasta, näkemiin.